Tervetuloa takaisin katkolta, rakkaat katsojat. Tämän iltainen vieraamme on siis taitolentäjä Taito Lentäjä, joka on tullut kertomaan meille siis lentokoneiden savun muodostuksesta. Jos nyt palataan ihan perusasioihin, Taito, niin kuinka se savu oikein lentokoneessa muodostuu? Joo, kysymys on siis niin lähinnä kirjaimista. Voidaan tehdä taivaalle kirjaimia lentokoneella ja niitä järjestelmiä on 2. Ja niin ensimmäinen menetelmä on niin sanottu savu... 3. Niitä on 2 3. olemassa. Niitä on 2. Ensimmäinen on se niin sanottu savujärjestelmä, eikä jossa ole. Lentokoneen siis polttoainesyöttöön suihkutetaan parafiinipitoista eikä polttoainetta. Älkää nyt lätiskö siinä. Ja toinen, sitten kirjaimia voidaan tehdä myös niin sanottu tiivisten juomamenetelmä. Osaatteko te edes kirjaimet? Luetelkaa ne. A, B, C... Mitä? No, miten niin mitä? Minä nyt yritän tässä keskustella siitä, että kuinka tehdään savulla kirjaimia taivaalle. Mitä? Mitä? Ja sitten niitä voidaan tehdä myöskin niin sanotulla tiivisten juomamenetelmällä. Hyvät naiset ja herrat, tilanne on jumissa. Kutsutaan paikalle dosentti Veijo Hietala! Mikä on päivän epistola? Niin, siis menetelmiä on 2, joilla voidaan tehdä kirjaimia lentokoneella. Ensimmäinen oli niin sanottu savujärjestelmä. Savu. Meillähän on siis Suomeen tullut vuonna 1995 laki, kova laki, televisiosarja, kova laki, ihan laadukas sellainen ja savuton sellainen. Ja palatakseni tähän lakiin, niin vuonna 1995 sellainen laki, ettei työpaikalla tupakoida eikä missään välittömässä läheisyydessä on muitakin ihmisiä töissä. Vaan siitä, että kun kerran täällä on tämä savuttelu kielletty, niin ihan turha tulla sitten Veijolle tänne näin sen tupakoitsijan turvalla yhtään turisemaan moisia savujuttuja. Anteeksi mitä? Joo, siis... että kyllä tästä voisi niin sitä voi tulla turpaa oikein 5 tähden edestä, jos tässä ohjelmassa nyt voisi mitään tähtiä antaa sulla kakkaa tässä viiksissä. Jumalauta! Nyt lähti pulsarit! Tuu tänne sieltä! Näin on näpyttimet.